Suono! Bravo! Suono! Я очень хорошо вижу подачу. Thank you.
see ikka paras käeväe. Sa ta kiitas mu sigastus siis neidas sette mingi ühe-viis ja siis ma lihtsalt sain aru, et aga kui ma võtan mängu aeglasemaks tema jaoks, siis teeb tema vead. Ehk siis ma hakkasin nagu ise mängu alla suruma. Mitä siellä oli, kun sä huusit, että viimeinen kerta? Ei, kun mä aivan tälleen sitten suoraan pöydälle. No niin, se on paha joo. Kuka se muuten oli? Kuka on Elmer? Ruotsissahan se on kokonaan kielletty, ettei saa nousta mailla heittoa, ei saa nousta pää yläpuolelle. Se on henkilö, siis kansallinen sääntö siellä Ruotsissa.
Julia Elo, Teikon, Verter, 12.
Eturivi kannustusta vähän nyt. Vähän ylepäin.
Mieti.
Mängud on 3-2, 5-1. Tüüpegi lihtsalt mängu ei ole. Mieti rauhassa. Thank you.
Kaks rauha! Mieti. Yeah.
Koivomäki, Elia, Elia Peli, Enky, Esko, Pöytä, 7, Table 7. Koivomäki, Pelleri, Pöytä, 7, Table 7. Thank you.
10. Ja pojat. Thank you.
Hamilton voi olla mennyt voittaa, niin nyt kyllä Jimmy voittaa. Jos on maailman kirjapaikka. En mä tiedä, mistä teet.
Tomi Juutilainen teitä seitsemän. Thank you.
oikea järjestys pitäisi olla. No niin, nyt on oikea järjestys. Prize ceremony, koe 2011 palkintojako kolmas ja Luka Oinas OPT ja Joel Koivumäki 70.
kärsinyt tuon. Oulun pojilla on kolme. Vuosi sinne meni ja piti laittaa painavampaa mailaa, ettei pystynyt niinku liuttamaan sitä mailaa tilalla. Tai siis Thank you.
kyllä noin. Thank you.
Kiitos Pingiskeskukselle.